Okei, morjens taas kaikille. Mä olen Crafteri. Tässä videossa mä pelaan tätä Hide and Seekia ja taas vähän trollailen Seekereitä. Mutta tää ei ole kuitenkaan ihan samanlainen video kuin se viime Hide and Seek-video, vaan tässä on mukana myös semmonen pieni haaste. Eli mä en saa mennä niinku piiloon tai silleen. Ollaan nyt vaikka White Wool. Ja joo. Eli semmonen haaste. Mut niin. Joo, mun pitäis keksiä tähän jotain puhumista, kun se on tylsää, jos mä en puhu yhtään tällä videolla. Kiva, mä vahingossa painan väärää nappia, niin... Okei, anteeksi, mä en oo puhunut tässä ollenkaan. Joo... Okei, eli niin. Mun pitäisi oikeasti keksiä tähän jotain puhumista, kun... mä tiedän, afk-killaaminen on tyhmää ja epäreilua. Se luuli, että mä menin tonne. No, tutkikot ihan rauhassa. Kuitenkin, anteeksi kaikille siitä, että tää video tulee tosi myöhässä. Mä eka sanoin, että se tulee 15-16, sen jälkeen mä sanoin, että se tulee 17-18, ja kello on kohta melkein 19, kun mä kuvaan tätä. Eli oikeesti, anteeks. Ja toivottavasti mä saan tän vielä edes tänään tubeen oikeesti. Anteeks kaikille. Joo. Se taas luuli, että mä menin tonne. Siis tää on se sama helmä siikkeri ja se vieläkin luuli niin. Siis niinku ihan tosi... Oikeesti. Tää on vähän paha, kun... Mä oikeesti samalla keskityn tähän peliin, kun mä yritän lyödä tätä, näitä seekereitä täällä. Mut sitten mä keskityn niin paljon siihen, kun mä oon tässä kolmannessa persoonassa, tai tuossa näkökulmassa, niin se on vähän vaikea lyödä, niin mä keskityn siihen tähtäämiseen. Toi sama hölmö Seeker luuli, että mä menin toista reittiä, siis niinku... Kyllä. Ja kohta se hyppää mun niskaan, niinku joku Spider-Man. Niin. Oikeesti mun perhe
jäsenet vaan huutaa tuolla, kun mä kuvaan videoa, niin kuin herra jumala, tää on ärsyttävää. Mut kauanko tätä peli on jäljellä? Okei, juoskaa vaan sen perässä. Moro! Jaa, tää lagaa paljon. No, kuitenkin. Morjesta taas kaikille. Joo, moro.